Casa me voy. Pitäisikö se olla täällä? Joku tälle. Voi tälle. Ei voi olla. Tää on parempi. Tää on parempi. Paperi. Parempi. Vammas kuoli. Kuoli peruna. Noin. Mä teen. En tiedä minkä koko. Tähän asti on. Tehdään tästä tämmöinen. Mä en vastattu. En vastattu. Pystyn spammiin niitä viestiä. Vielä koko ajan. Mutta tiedän kyllä, että se on tässä. Boom. Varmaan tässä pitää laittaa se. Seuraava tuperakennus, tai tää tuperakennus, niin kuin tää on sellainen. Niin sitten seuraavassa varmaan mä teen eri rakennelmaa kuin tätä. Joku kymmenesosa tätä on joku spesiaali. Ei pesiaali. Tilaa ja pesiaali. Ei se voi lopettaa. En mä jaksa rakentaa tätä. Tai nyt varmaan alkaa se toinen rakennus. Nyt aloitan toisen rakennelman. Tässä rakennetaan kahta.
Mitä tekisin? Aten. Aten. Steven. Mä en mitkä mä en Thank you.